Vai minkä takia tietokoneet ei toimi? Ehkäpä mä luulen, että se johtui siitä, että tietokoneet ei toimi, koska ne on alun perin miesten kehittämiä. Onko? Kato, niin kuin esimerkiksi korkokengät. Tiedätkö mitään muuta niin epämukavia kenkiä kuin korkokengät? No en kyllä tiedä. Nehän on alun perin miesten kehittämät, niin kuin rintaliivitkin. Kiva kun kerrot. Näin se on. Siitä se johtuu. Älä luota tietokoneeseen. Oot sä kuullut koskaan sellaista sanontaa, että älä luota miehen? En. Mutta aika monet sanoo niin. Niin. Se sama pätee tuohon tietokoneeseenkin. Älä luota tietokoneeseen. Se voi yllättävälläkin taholla pettää. Tuo täytyy muistaa. Se kannattaa muistaa. Pitäisiköhän meidän tässä välillä olla karaoke? No, laulappa sinä, niin minä kuuntelen. Jaa, tässä on tää Älä jätä mua lyrics. Juu. Ei, tähän on aika kiva. Tätä on 140 525 ihmistä on. Paitsi että tää on väärä laulu. Ei tätä. Tässä on niin, tässä oli ihan väärä laulu. En minä sitä halua. Laita oikein laulu. Mikä tää muuten oli? Älä jätä mua. Niin oliko se muistatko kenen tekemä se oli? Kerrohan sieltä. Minä en muista. Oliko se älä jätä minua? Älä jätä minua. Älä jätä. Minä tarvitsen sinua nyt. Se laulu. Joo. Ootapas. Se oli älä jätä minua. Minä tarvitsen sinua. Minä tarvitsen sinua. Lyrics. Eikö lyrics? Joo. Katsotaan täältä löytyisi. Se on Mamban, älä jätä minua. Se on kaunis. Muistan kuinka ensi kerran sinua suutelin. Ja kuinka paljon silloin pelkäsin. Muistan, että sanoin sulle jotain kaunista. Jotain, mitä halusinkin aina sanoa. Älä jätä minua, älä jätä, minä tarvitsen sinua. Älä koskaan mene pois, älä koskaan mene pois. En minä edes muista, mitä tässä sävy meni. Muuten hyvä. Tää on ihan muutenhan tää on ihan hyvä laulu. Mä luulen, ootapas. Laita joku toinen. Minä laitan jonkun toisen. Mikäs nyt pitäisi vaikka? Tik-tak. Oliko se tik-tak lopeta? Lopeta. Laita se. Tik-tak lopeta. Ja tähän tietty tää lyrics. Tää on vähän kyllä sanotaan, että tää on vähän kivempi laulu. Mä sanon, että tää on vähän kivempi laulu kuitenkin. Sillä. No saisiko sä sen miesten tietokoneen toimimaan? No kyllä tää nyt toimii. Kato nyt heti, kun me ruvetaan juttelemaan siitä, että se on miesten kehittyminen, se alkoi heti tottele. Joo. Kiitos siitä. Että tää tottelee. Niin. Yleensä tietokoneet tottelee. Niin. Kerroin jo sen
Sun luoksestuen, et oo se, jota etsin, ei. Kuulit oikein, kiinnostaa, ei. Täältä pois jo mee. Mikset sä pysty käsittämään? En tahdo sua mun elämään. Ei lopeta, et saa mua susta välittämään. Sun pitäis se jo ymmärtää, siis lopeta ja me etsi joku muu, joka susta vois kiinnostuu. Taju sua en, oot kummallinen, et taju lähtee kun kuljen pois. Käännyn ja näen, et paikalle jäät, et suostu ymmärtämään. Mikset sä pysty käsittämään? En tahdo sua mun elämään. Hei lopeta, et saa mua susta välittämään. Sun pitäis se jo ymmärtää, siis lopeta ja me etsi joku muu, joka susta vois kiinnostua. Sun täytyy lähteä, hei käytä jälkeen, en susta kiinnostunut oo. Sä turhan kelaat, et mitään aikaan, sä täällä kuitenkaan saa. Hei lopeta, et saa mua susta välittämään. Sun pitää se jo ymmärtää, siis lopeta ja me etsi joku muu, joka susta vois kiinnostua. Jep, se oli siinä. No hyvä. Onks tää meidän haastattelu nyt päättynyt? No kyllä me täältä illan nyt on päällä. Jatketaan sitten joku muu päivä. Kiitos. Jeps. Heippa. Heippa.